Talon asukkaat olit lähtenyt täällä somessa tommosen oikein näti kuvan, joululomakuvan tuolta Taimaasta. Kato, on meinaa! On meinaa! On meinaa! Niin on. Näppärä. Kyllä mä näppärän sen verran, että mä pistän kommenttia sinne vedellä. Sen verran pitää näppärän. Nyt se soittaa sulle. Mitä sä meinaa? Mitä? Morjesta. Tommosen hieno joululoma kuvan tuosta. Oikein kaunis. On meinaa. On meinaa. Meinaa on. Ei täs mennä. Joo. Mä tässä katselin, että tän korttelin. Vittu. Korttelin. Ammattinäyttelijät. Joo. Piste.com. Oli lähtenyt tämmösen hienon joululomakuvan Taimaasta. Taimaasta. On meinaa. Oli lähtenyt täällä somessa tämmösen oikein nätti kuva Taimaasta. Jäin ohtaa helvetin Taimaasta sieltä. Ei noin paljon. Avaa vaikka silmät vaan silleen. Joo. Nyt. Olen Buddha.